No niin, Pohjois-Suomen edustajan kultakypäräkilpailussa Mauri Jaara. Mitkä mietteet kuukausivalinnasta? Ei mitään, arpa ei käynyt oikein. Että meillä on todella pohjoissa vähän vähenee ravit syksyä kohti ja vähän huono kuukausi marraskuun. Että ei mitään, hyvillä mielillä lähtee ajamaan ja kilpailu on muuten mielenkiintoinen ja hyvä idea, ei mitään. Eli ilmeisesti autorattiin tässä joutuu myös hevosten lisäksi lähtemään. No näin on, ja kun hotellejakin on luvattu, niin eihän tässä mitään lähteä reissuun. Evakkoon kotiin vähäksi aikaa. Hannu Hietanen ja Jarmo Saarela ovat uusia kultakypäriä. Mitä ajatuksia nämä herättävät? No ei mitään. Mukavia kavereita, tuttuja kavereita ja mukavaa, että meillä vaihtuu porukkakin. Että ihan mukavaa. Entäpä ennakkosuosikin taakka kenelle lankeaa? No en minä usko, että kellekään vielä laajetaan, että totta kai. Ari tremppasi hyvin joulukuun ja voitti, että se oli aika yllättävää, että joulukuun sai niin paljon voittoja. Ja kyllä siinä on monella mahdollisuus, että kyllä he riippuu hevosista ja tosissaan hevosista ja omasta vireistä ja miten reissaa, niin kyllä se monesta pienestä kiinni, että kaikki on avoimia ja kaikkien kohdalla.